Moi kaikille! Ja tässä videossa me avataan vähän sleissejä. Elikkä tää on Skabelsnötseri sleissi siis. Oho! Ja tämmönen. Ja tän nimi on Sepeli, laitetaan se tähän sivuun. Ja sit päästään itse tän pariin. Elikkäs mitäs täältä löytyy? Tämmönen. Vähän tähän. Ja nyt yritetään saada tähän. Ei ihan. Mutta mä kokeilin. Niin mä kokeilen vähän tätä, että saaks mä tätä. Mä käyn pyytää vähän tähän apua iskältä. Niin nähdään sit kun mä oon pyytänyt vähän apua. Nähdään sit. No niin. Mun iskä sai sen. Tadaa! Ja nyt sit puuttuu vielä tää. Ja nyt laitetaan vielä siis tääkin. Mut tää on tämmönen helpputtu. Ja tadaa! Se on valmis. Vähän niinku semmonen sleisen harjapakki, mut vaan lääkärijuttuja. Sitten tästä tuli tämmönen. Tässä puuttuu vähän pikkusen. Tässä puuttuu toi rokote. Eiköhän se tällä. Mä otan tän tästä. Se täytyy jäädä sinne. Se ei jäänyt tänne. Onko mielenkiin täystä? Ai tuolla, se on tullut lattialle. Otetaan se sieltä. Ja tässä on siis tämmönen röyska. Oho, tämmönen. Laitetaan se tänne lääketakkiin. Ja sitten tässä on tämmönen stetoskooppi. Laitetaan sekin tänne lääkäripakkiin. Ja sitten tässä tuli tämmönen kipsi. Tadaa! Laitetaan se tänne lääkäripakkiin. Sitten tässä oli tämmösiä punaisia omenoita. Ja sit päästään itse näiden hevosien pariin. Ja tässä tää varsa ihan sikasöpö. Mulla on muuten penrotunen varsa. Mutta se on vähän eri värinen. Elikkä tässä on tää varsa. Eikö se ole ihanaa? Tämmönen. Ja mun mielestä tän nimeksi voisi tulla jopa ehkä Lumi. Joo, tän nimeksi tulee ehkä Lumi. Niin, tän nimeksi tulee siis Lumi. Näin. Ja sitten vielä tää äitiheppa. Kattokaa sitä. Se on näin ihanaa. Nää siis tulee mun tallialueelle. Joo. Mut siitä tulee miinusta, että nää ei oo laittanut niiden jalkojen väliin mitään niinku pahvea. Ja tää on Lumi, niin tää ei oo sitä valkoinen, niin voisiko tää sit olla loska? Lumi ja loska. Mun mielestä se sopis. Mutta joo, tässä oli tää video ja nyt me sanotaan